siellä on, ei kerennyt. En kerennyt ihan synnytyksessä, että olin jo syntynyt, kun tulin melkein. Vielä se nyt on. Vielä se nyt en mä tissiä tuli. Tissin syönnissä. Joo, tosiaan, niin muutamasta minuutista jäi vaijos se. Kerkisin synnytykseen, mutta pääasia, että poika on terveenä maailmassa ja näin ikkästi. Ja varmaan perjantaina sitten kotiutuu. Päässyä vaimo ja poika sitten kotiin. Mutta ei tässä mitään. Isyysloma alako ja 3 viikkoa, että helmikuun alussa sitten taas menen töihin ja siihen asti pietellään isyysloma ja näin ikkästi. Tuossa katsoin tuota pilkikiloja tuossa, niin riittäköhän nämä sitten varaa? Riittäisikö nämä mukaan varaa kilas vai pitäisikö näille pitäisi vielä vavaat kaikille suomet? Sitten niin kuin vara-arsenaali, että tiellä on nämä muutamat vavaat vasta mitkä käytössä, että riittääkö minusta? Ei riitä, minusta täytyy, niin ainakin 50 varaa varalla olla. No, vitsi. Mutta ei tässä tämän kummasempia. Poika syntyi ja se on tärkeä. Ja näillä mennään eteenpäin ja minä jatkan isyysomalla. Ja tosiaan se spesiaali tullo tässä, kun minä kerkin ja kaiken tämän häselyksen keskelle, niin kunhan saadaan poika tuossa kotiin ja minä tiedän sitten sen 40 tonnin spesiaali. Ja sillä jatketaan. Ei muuta kuin näihin kuin ja näihin tulee.